postin tuo, Pate jokaisen luo. Pate sekä kissa heti huomenissa tyhjentävät postilaatikon. Postin tuo, Pate jokaisen luo. Kun on aamuvuoro ja laulaa lintukuoro, silloin Pate onnellinen on. Postiauton tuntee jokainen, iloisesti vilkuttaa tervehdyksen. Kenties oveen koputetaan juuri nyt ja itse kirjeen saa. Postin tuo, Pate jokaisen luo. Aamuin ani varhain, kun on aika parhain, silloin Pate onnellinen on. Silloin Pate onnellinen on. Pate tosi onnellinen on. Onpa ihana päivä. Pate ja Jessi ajelivat kauniina aamuna laaksoa pitkin kylään. He pysähtyivät postitoimistolla ja keräsivät kirjeet ja paketit niin kuin joka arkipäivä. Hyvää huomenta. Huomenta. Sinulle tulee kiireinen päivä. Kirjeitä ja paketteja on paljon. No, päivä ainakin on kaunis. Merkillistä. Poppasen Kati ja Tomi näkyvät saavan paljon postia. Ai niin, mutta heillähän on tänään syntymäpäivä. Joo, kyllä he ovat innoissaan, kun näkevät kaikki paketit. Onnen Pekkoja. Muista, miten minä odotin lapsena postia. Ei, täytyy joutua matkaan. Minua odotetaan. Minä menen jo. Hei sitten. Pate jatkoi matkaa. Ennen kuin meni Poppasille, Pate käväisi koululla. Osa lapsista oli tullut aikaisin koulun pihalle leikkimään. Tuomelan Ville tuli ottamaan postin niin kuin aina, koska hän oli vanhin. Voi kurja! Suoraan lätäkköön. Pate, osaatko hypätä ruutua? Pihalle on maalattu uusi hieno ruudukko. Siitä on kauan, kun olen viimeksi hypännyt. Mutta voinhan minä yrittää. Katsotaan nyt. Hyvinhän se sujui. Upsis! Pate innostui hyppäämään ruutua niin, että unohti kellon. Ei, nyt täytyy jatkaa. Posti ei saa myöhästyä, varsinkaan tänään. Hei vaan, Pate! Hei hei! Pate kurvasi Poppasen pihaan. Kati ja Tomi huomasivat Paten ja juoksivat vastaan. Heitä jännitti kovasti, mitä Pate heille tuo. Kati ja Tomi ovat kaksosia niin, että syntymäpäiviäkin oli kaksittain. Onneksi olkoon. Äidillenne minulla on vielä kirje.
Tomi oli saanut mieleisen lahjan. Kati ei näyttänyt riemuitsevan lahjastaan. Mikä Katia vaivaa? Katilla on tänään huono päivä. Hän on hukannut Sari-Annan. Ai sen pienen nuken, joka hänellä on aina koulussakin. Kati ottaa nukeen joka paikkaan. Hän on ihan onneton ilman sitä. Mitä jos ei nukkea ilmaannu? Kyllä se jostain putkahtaa. Nukke voi olla missä vain. Kävimme eilen Liisa-tädin luona ja poikkesimme sillä reissulla moneen paikkaan. Älkää murehtiko, minä etsin Sari-Annan. Olen hyvä löytämään kadonneita tavaroita. Kyllä me Katin saamme hymyilemään. Näkemiin. Jessi, työ odottaa. Seuraava pysähdys oli kirkon luona. Pastori kuuli Paten auton hurinan. Pastorille tuli kortti serkulta, joka lomaili Majorkalla. Pate kertoi kadonneesta nukesta. Oi, Kati on voinut pudottaa nuken kirkkoon. Hänellä on se aina mukana. No, etsimä löytää. Etsitään, varo päätä. Löytyykö jotain? Ei, mutta sain kuumun päähän. Pastori sentään löysi jotain, mutta ei Sari-Annaa, vaan naisten hansikkaan. Sisäpuolella oli nimikirjaimet TT. TT. Tyyne Tuomelan hansikas aivan varmasti. Minä vien sen Tuomelan emännälle, niin hän ilahtuu. Toivottavasti Katin nukkekin löytyy. Etsitään kunnes löydetään. Kiitos avusta. Näkemiin. Kun Pate ja Jessi uristivat Tuomelan tilalle, Tyyne-emäntä oli keräämässä munia koriin. Emäntä yllättyi, kun sai Patelta kirjeen kerran hansikkaan. Enpä olisi uskonut. Mistä löysit hansikkaan? Olen etsinyt sitä joka paikasta. Pate kertoi Katin nukesta. Minä etsin kirkosta nukkea, mutta pastori löysikin hansikkaan. Jaa, mutta Kati kävi meillä eilen äitinsä kanssa teellä. Kati on voinut unohtaa nuken tyynyn alle. Katsotaanpas. He etsivät kaikkialta. Tuomelan emäntä löysi jotain, mutta ei nukkea, vaan kynäveitsen. Hei, sehän näyttää Lennun veitseltä. Ties milloin Lennu on sen tänne unohtanut. Veisitkö sen hänelle? Hän tulee varmaan iloiseksi. Minä vien veitsen. Toivottavasti löydät Katin nuken. Jatketaan etsimistä. Nähdään huomenna. Näkemiin. Näkemiin. Mikä päivä?
Olemme löytäneet hansikkaan ja kynäveitsen, mutta emme Sarjannaa. Löytyisikö nukke Lennun luota? Lennu ilahtui saadessaan veitsen takaisin. Hän ei osannut arvata, mistä Pate oli veitsen löytänyt. Sitten Pate kertoi kadonneesta nukesta. Katihan oli täällä eilen äitinsä kanssa. He toivat lampun korjattavaksi. Niin Pate ja Lennu alkoivat etsiä nukkea verstaalta. He eivät löytäneet nukkea, mutta Lennu löysi aikaa sitten unohtamansa kellon. Äläpäs rupea riehumaan. Tämä kello on neiti Hyypän. Hän toi sen taannoin korjattavaksi ja on tainnut unohtaa koko asian. Vietkö kellon neidille? Totta kai, ajan neidin kautta. Toivottavasti löydät kadonneen nuken. Toivotaan. Kaikkea muuta minä ainakin löydän. Hei vaan! Terve! Neiti Hyyppä oli ostoksilla myymäläautossa ja sillä välin kauppias itse siemaili teetä. Neiti Hyyppä yllättyi nähdessään Pateen ja vielä enemmän nähdessään kellon. Pate kertoi kadonneesta nukesta, mutta ei neiti eikä kauppias liioin ollut nähnyt nukkea. Kati raukka ja hänellä on vielä syntymäpäivä tänään. Minä vien Katille suklaarasia, niin hän piristyy. Ai, vai täällä sinä olet piilotellut koko ajan? Katin nukke. Löysin sen etsimättä suklaarasioiden takaa. Kauppias oli ihmeissään. Se lapsi ehtii joka paikkaan. Vien kuitenkin suklaarasian. Se on mukava syntymäpäivälahja. Näkemiin. Jessi, nyt saat kyllä pitää nukkea silmällä. Kun Pate tuli syntymäpäiväjuhlille Sarjanna ja suklaarasia mukanaan, Katin suu levisi vihdoinkin hymyyn. Jessikin osallistui juhlintaan ja Pate maistoi kakkua. Hyvää kakkua, mutta nyt meidän täytyy lähteä. Hei! Hei! Hyvää jatkoa kaikille! Postin tuo, Pate jokaisen luo.